Tervehdys. Ai. Ja tervetuloa Islanti videosaakan pariin. Fillaripäiväkirjamies Halttusen Jaska sai semmoisen päähänpisto, että 50-vuotislahjaksi itselleen alkoi suunnittelemaan Islannin retkeä. Noin 5 viikon settiä ja reittisuunnitelmaksi muodostui 2600 kilometriä. Ja sitä olen lähtenyt nyt tässä sitten tekemään ja tavoittelemaan. Eli tämmöinen raaka reittisuunnitelma on lähteä Keflavíkista. Bikepacking Iceland on lähtenyt mua jeesaamaan reittisuunnittelussa ja muutenkin logistiikassa. Niin Keflavíkista siis lähden. Otan siitä heti suunnaksi länsivuonot. Länsivuonoilla menee varmaan aikaa. Ne mä pyörähdän huolella ympäri. Sitten kun mä oon saanut sen taputeltua, niin sit suunnataan pohjoiseen Húsavíkkiin. Ja Húsavíkissa, kun ollaan toivottavasti valaita käyty kuvaamassa, niin lähdetään sitten itää ja etelää kohti, niin on tavoitteena lähteä sisämaahan. Siellä on sen niminen tulivuori kuin Askia, niin pitäähän se Jaskan käydä vallottamassa. Ja siitä sitten sisämaan läpi suoraan etelään ja katsotaan sitten, kun ollaan etelärannikolla, että mitä kaikkea siellä ehditään ja joudetaan tekemään. Mutta Reykjavíkkiin pitäisi sitten noin 5 viikossa selvitä tästä 2600 kilometrin ja 25 000 nousumetrin seikkailusta. Jotta, jos sua kiinnostaa yhtään tämmönen bikepacking touhu, eräily ja Islanti, niin ota videosarja haltuun. En tiedä yhtään kuinka monta jaksoa tulee. Oot nyt sitten ensimmäisen osan parissa tai sitten 5. Niin muista katsoa ne aikaisemmat. Mutta silläkään ei periaatteessa ole niin merkitystä, että mä jaan tämän videosarjan tiettyihin osiin, niin jos sua kiinnostaa joku tietty maanosa Islannissa, niin voit keskittyä sitten pelkästään siihen. Mutta jos koko saaka kiinnostaa, niin olen todella tyytyväinen siitä, joten hyppäähän fillaripäiväkirjamiehen tarakalle ja tuu katsomaan, miltä Islanti näyttää pyörän satulasta. Tätä huimaa seikkailua ovat olleet tukemassa Canyon, Sapora Pharma, Rap Nordic, Ortli Waterproof, DJI, Shimano Nordic, Partioaitta, Fjällräven, Sportsource ja SQLab sekä Lumise, Duel Finland, Mettänmaku, Alfa TV, Kupilka, Risu, Mökkimies sekä Bikepacking Iceland. Kas tervehdys! Ei fillaripäiväkirja fillarikellarista, vaan Islannista. Mistäköhän tätä lähtisi niinku purkamaan? Ensimmäinen päivä siis plakkarissa. Ollut suht pitkä päivä. 3 oli kello soimassa ja vaimo lähti sitten heittämään mua lentokentälle ja 70 nousi kone. Lentokentällä menikin kaikki putkeen. Mä en ole hirveästi ulkomailla yksin käynyt, jännitti itse sekin ja sit kun oli fillari ja kaiken maailman romut mukana, niin ajattelin, että näinköhän ne niin sutjakkaasti menee, mutta niittenkaan ei ollut mitään ongelmaa. Fillari, se paikka löytyi helposti tuosta Helsinki-Vantaalta, mihin se laitetaan. Ja
matkalaukku eri linjalle. Mutta mitä mä eniten ihmettelin oli niin oikeastaan käsimatkatavarat, kun mulla on käsimatkatavaroissa kaikki noi varavirtapankit ja kaikki kamerat. Niin sitä ei edes niin kuin tutkittu sen kummemmin. Meni niin kuin tosi jees läpi. Ja lento kesti 3 tuntia 40 minuuttia. En nukkunut yhtään. Vähän laitoin muistiinpanoja mieleen uutta kirjaa varten ja kirjoittelin vähän päiväkirjaa siinä. Ja ihmettelin ja odotin. Ja olihan se kyllä niin kuin aikaista maaginen fiilis, kun pilviverhon läpi alkoi vähän niin kuin näkymään lumihuippuisia vuoria ja jotain kraaterin tynkää olin näkevinäni ja karua maata. Että nyt sitä ollaan laskeutumassa Islantiin. Koska tätä on oottanut niin hitokseen kauan, niin tänään se vihdoin niin kuin jotenkin konkretisoitu niin elävästi tää koko systeemi. Ja liki kaikki on mennyt ihan putkeen. Sitten säikähdin, kun Islannista hain fillarilaatikon. Pohja oli revennyt auki siitä. Ja kun mä nostin sen siitä linjalta, niin siinä yksi pieni osa tippukin siihen maahan. Mä että jaa, näinköhän mulla on kaikki rensselit ja nippelit ja nappelit tallella siellä. Mutta onneksi mä olin nippusiteille sitonut fillarin runkoon kiinni renkaat ja kaikki ylimääräinen roju, mitä mulla oli siellä, niin oli nippusiteillä siinä itse rungossa kiinni. Niin sieltä ei ollut päässyt tippumaan mitään, joten kaikki oli tallessa. Ja Iceland Pipepackingista sitten kaveri tuli heti lentokentälle mua vastaan ja vei sinne niiden verstaalle. Ja siinä rauhakseen laitoin sitten, kasasin pyörän ja pakkasin kamat pyörän päälle ja hyppäsin satulaan. Siinä varmaan pari tuntia meni. Mutta jotenkin semmoisella niinku rauhallisella fiiliksellä malttoi sen tehdä. Ja sitten Keflavíkista lähdin pyöräilemään Reykjavikia kohti. Se alkoikin aika nopeasti, pääsi heti niinku hiekkatien makuun ja sitten se menikin pikkasen vähän niinku jo maastopyöräilyn puolelle. Se oli vähän rujompaa soraa ja mä vähän niinku jossain kohti sitten oikasin tolle isommalle tielle, mutta se oli kans niinku jotenkin tosi karua. Hirveä meteli, paljon liikennettä ja sitten löysin taas sen mun varsinaisen jäljen ja siinä oli tieviitta, että sillä on joku nähtävyyskin, niin lähdin sitä sitten ihmettelemään ja oli muuten jotenkin pääsi niinku heti semmoseen totaaliseen Islanti-fiilikseen, kun oli semmonen niinku laavakenttä. En tiedä minkä purkauksen jäljiltä, mutta niinku aivan järjettömän iso alue. Niin kuin jähmettynyttä laavaa, mitä semmoinen sammala peitti, niin oli kyllä huikean näköinen. Ja kyllä sai että mitä tuleva retki varmasti tulee pitämään paljon sisällään, niin vaikeeta teknistä uraa. En tähän hätään edes tiedä, että kuinka pitkä matka se oli, mutta mä olin sillä pätkällä kyllä tuntitolkulla. Se oli hidasta puurtamista. Välillä talutin, kun ihan älytöntä kiuaskiveä. Harvia oli, niin pelkäs niin kuin nilkkojensa puolesta ja pelkäs pyöränsä puolesta, niin se oli kyllä aika mielenkiintoinen reittivalinta. Mutta niin kuin sanoin, hyvä oikeastaan, että se oli, koska saipahan testattua, että pyörät kestää ja toimii noilla kantamuksilla, että sillä pystyy hiljakseen välillä jopa ajamaan siellä. Ja sitten ihan varmasti tulee vastaavia pätkiä tähän seikkailuun mahtuu, niin vähän sitten niin kuin ennakoi sitä. Ettei ala turhaan niin kuin hikoilee ja hermostuu. Sitten mennään rauhakseen.
metri kerrallaan. Ja sen jälkeen mä pääsin sitten vähän niin kuin pujottelemaan eri pienten asuinalueiden läpi kohti Reykjavikia. Siellä oli kyllä kaiken näköistä ja värikästä taloa. Ja pitihän se maamerkkikin käydä Reykjavikin keskustassa katsomassa se Ulfbey-kirkko. Drone en viihtinyt eikä saakaan siinä ottaa. Teki kyllä mieli, että olisi päässyt dronella kiertää ympäri, mutta siinä on pieni lentokenttä siinä vieressä, niin siinä on dronen lennättäminen kielletty. Ja Reykjavikista oikeastaan niin kuin ensimmäistä kertaa siitä alkoi näkemään niin kuin noita tommosia korkeita vuonoja, niin niitä kohden siitä lähdin ajelemaan. Jälleen kerran aika mielenkiintoisten alueiden läpi. Vähän niin kuin näki paikallista islantilaista elämää, miten ihmiset täällä asuu. Golfkentän läpi pääsin pyöräileen kanssa. Se meni makea semmonen kapea pikitie ja golfkentän reunassa, niin sitä pitkin lasettelin menemään. Ja sen päässä sit oli vielä ensimmäiset Islannin hevoset, niin niiden kanssa siinä tovin rupattelin. Ja hetki hetkeltä noi vuonot kasvo. Niitä kohti tultiin. Mä kävin tuossa aikaisemmin yhtä leiripaikkaa jo kattoo, kun alkaa vähän vätystää. Ihmettelin, että siitä ihan hyvä telttapaikka löytyikin, mutta sitten mä huomasin, että mulla ei ole vettä. Niin oli pakko jatkaa matkaa, mutta mä en ehtinyt kuin muutaman kilometrin jatkaa matkaa, niin tämmönen koski tuli vastaan. Ja teltan sain tohon päälle pystyyn. Telttailusta ja Islannissa telttailusta tähän väliin, että sitä ollaan rajoitettu ihan tosi paljon. Mutta pyöräilijöillä on siinä semmonen oljenkorsi käytettävissä, eli pyöräilijät saa telttailla, kuha ei telttaile viljelysmailla, eikä semmoisella alueella, missä telttailu on kielletty, ja jos niin kun ei ole lähettyvillä mitään leirintäaluetta. Niin. Multa loppu veto jaloista tohon paikkaan. Kävin uimassa, sain vettä, sain teltan hyvään paikkaan nyt tohon, niin kyllä mä ensimmäisen yö on tossa. No ei uimiseksi voinut sanoa. Pikkasen kylmää vettä, kun se jostain tuolta vuorilta tulee, sulamisvesiä. Mutta saipahan pestyy hiet pois. Joten 90 kilometriä tähän päivään. Ei niin helppoa uraa. Ootan kyllä paljon, että pääsee länsivuonoille. Toi on aika hurja toi ykköstie. Se alkoi ihan niin kuin mukavasti, että siinä oli suht leveä niin kuin pienar. Ja sitten sen pääsi vähän niin kuin kiertämäänkin parista kohtaa. Vieressä meni semmonen toinen tie, niin sen pääsi vähän karkuun siitä. Mutta toi niin kuin viimeinen pätkä, niin se oli vielä rusikoitu semmonen ura, että niin kuin autoilijoita varten, että herää jos ajaa siihen. Niin saa nähdä, miten siinä huomenna mahtuu ajamaan, koska nyt illalla siinä ei ollut kovin paljon edes liikennettä. No oli, mutta mä uskon, että päivällä siinä on todella paljon enemmän liikennettä. Niin vähän jännittää tuolla ykköstiellä ajelu. Ja tästä kumminkin länsivuonojen huitteille on, että mä pääsen sinne päin kääntymään, niin arvio tommonen 100 kilometriä. Että. Katsotaan sit mitä toi huominen tuo tullessaan. Tästä se seikkailu vasta lähtee käyntiin. Mutta hei, mä lähden nyt iltapalan tekoon ja nukkumaan. Kello kumminkin raksuttaa 10:30.
Ai ai. Ja säästyi muuten vesisateeltakin. Muutama hassun kuuro heitti, että silleen, että sain sadevaatteet laitettua päälle. Ja kuin tää ajatus polveilee. Mutta tämmöstä tää on. Tervetuloa fillaripäiväkirja retkelle mukaan Islannin vallotukseen. Mitäköhän kaikkea tää vielä tarjoaa? Eka päivä takana ja aika hitokseen monta edessä. Huomiseen. Se on moro ja hyvää yötä. Hello ja kas hyvää huomenta. Kello on jo 9:30. Nukuinkin yllättävän hyvin. No olihan toi eilinen pitkä ja väsyttävä päivä. Paljonkohan siinä nyt tuli sitten yhteensä oltua hereillä? 3:00 varmaan niin kuin Suomen aikaa kun laskee, koska puolilta mä menin täällä niin kuin sitten varmaan nukkumaan. Niin onhan siinä 24 tuntia reissupäivälle mittaan. Ihan tarpeeksi. Ja täältä sitä vaan herätään. Tän näköisistä maisemista. Aika hurjaa ja hiton siistiä. Myslit tossa jo tosissaan aamupalaksi vetäisin, mutta vielä keittelen kahvit. Pikakahvit tähän väliin ja vähän energiaa päivää. Snickers. Niin, jos näillä muutaman kilometrin kampea pyöriteltäisiin. Eilen jäi vähän ruokakaupassa käynti. Ajattelin, että kyllä sieltä vielä yksi tulee. No ei tullut. Niin nyt on tossa vähän karttaa kattonut, että sieltä pitäisi, olisikohan se nyt sitten 50 kilometrin päästä niin, tai jotain. En niin tarkkaan kattonut, mutta siellä on seuraava kauppa. Sitä pidetään nyt semmosena määränpäänä, että sinne tartteis ehtii. No ei multa ruoka lopu ihan heti, mutta näitä tarvitsisi vähän säästellä näitä olemassa olevia. Niin. Ja olisi mukava tehdä jotain tuoretta ruokaa. Joku tonnikalapasta vaikka sopisi tähän iltaan aika mainiosti. Kahvetta nassuun. Ja pitää varmaan maistaa. Unohdin eilen kertoo yhden jutun. Niin kuin moni tietää, niin mulla on yleensä ollut vähän taskumatti pitemmillä retkillä mukana ja tykkään silloin tällöin vähän viskiä maistella. Ja sitten tuli mieleen, että hitto, että olisikohan niin kuin jotain islantilaista. Ja Islannissa on yksi panimo, Einberg Distilleri, joka tekee viskeä. Ja ihan pirruuttani pisti heille sähköpostia, että onnistuskohan teidän tislaamolla käynti. Ja onnistuhan se, niin sain vähän matkaevästä mukaan. Erikoinen viski. Tykkään savumakuisista viskeistä ja tää Floki on niin lampaan papanoilla savustettu viski. Niin. Mun tarvitsee varmaan tää nyt tähän aamuun. Sille ihan semmonen tilkka maistaa, että miltä Floki ja lampaan papanoilla savustettu viski maistuu. Joo, mitään ihmeempiä suunnitelmia ei taas tälle päivälle ole, kun ei voi ikinä tietää, mitä tuolla edessäpäin tulee, että kuinka monta kilometriä sitä kampea tänään pyöritetään, niin mennään vähän fiiliksen mukaan. Eilisestä oikeastaan, no jaloissa tietenkin pikkasen tuntuu ja niska on vähän jäykkä, mutta se voi olla myös tosta niinku mun ei niin hyvästä tyynystä. Missäs mun tyyny on? Tässä tämmönen pussukka, mihin mä oon vaan laittanut tuon untuvatakin, kevyt untsukan tänne, niin saa pikkasen tyynyä. On se pehmeä, mutta ei se nyt hirveän tukeva ole.
niin voi olla, että senkin takia vähän niskoja kivistää. Tai todennäköisesti johtuu niistä molemmista. Mut jees, uutta päivää kohde. Uusia seikkailuja kohde. Lähdetään näistä maisemista. Vähän hirvittää ja jännittää, mitä tulevan pitää. Mutta palataanhan sit sieltä tien päältä jutun juureen. Ciao, moro. Morjesta. Se tuli sitten 100 kilometriä tätä seikkailua täyteen ihan äskö. Ja ai. Niin kuin tuossa aamulla sanoin, niin toi eilinen päivä oli vähän siirtymää ja se piti niin kutinsa se. En tiennytkään kuinka paikkaansa se piti. Sitä mä en varmaan sitä ykköstietä joutunut, en edes kilometriä, varmaan 500 metriä ajoin, niin sitten kääntyi tälle, olisiko ollut 4-7 tie, niin tää on ollut rauhallinen. Muutama auto silloin tällöin ja sit mitkä menee, niin tosi hyvin väistää, tosi hyvin antaa tilaa. Ja no, mitä sä näistä maisemista niin voit? Miten näitä voi verbaalisesti kuvailla? En osaa. Tähän hätään. Eilen ainakin huomasi sen, kun niitä isompia vuonovuoria tuossa lähestyi, niin vähän drone-kuvaakin siitä otin. Se olikin yllättävän kaukana. Mä ajattelin, että menenpä dronella vähän kuvaamaan siinä niin kuin vähän jotenkin sitä vuoren seinämää. Ja pari kilometriä mä droneen sinne päin lennätin, enkä mä ollut lähelläkään vielä. Niin jätin sen sitten sen oloiset kuvat toiseen kertaan silloin, kun ollaan aivan niiden kupeessa. Valtavan kokoisia murikoita nousee ympärillä koko ajan. Lampaat määkii, linnut laulaa. Ollaan kyllä niin lintujen pesintäaikaa liikkeellä, että jotain tuommoista kahlaajaa tossa silloin tällöin käy mua hätistelemässä matkoihinsa, jotta ei tarvii yksi ajella. Ensimmäiset lampaat tänään nähty. Toiset taisi olla niin päässyt aitauksesta vapaaksikin jostain rakosesta. Kun kaikki muut mitä tässä nyt olkoon sitten niin hevosia tai noita lampaita, niin ovat aitauksissa ollut. Katsotaan sitten kun päästään tonne sisämaahan, niin onko siellä niin kuin laiduntavia vapaana olevia elukoita sitten enemmän, mutta täällä kaikki on ollut aitausten sisällä. Jalka toimii hyvin. Eilen vähän säikähdin, varmaan se ensimmäinen 50 kilsaa oli niin rytytystä, niin meinas taas vähän käsiin käydä. Ja oli vähän vaikea sitten loppupäivästä siinä ohjaustangosta löytää hyvää asentoa käsille, mutta se on menneen talven lumi ja ne tunteet. Ja jalkakin pyörii ihan hyvin. Toki tässä ei nyt mitään mäkeä edes ole juuri tullut, niin ei pääse oikein tuntumaan ottamaan siihen. Taas olisi tuolla kuulkaas hienot Islannin hevos, niin lauma. Ne on kyllä kirjavaa porukkaa. Siitähän mun piti jotain höpistä. Siitä tosissaan on 10 vuotta, kun on viimeksi tämmöisellä pitkällä retkellä ollut. Hanko Nuorgam-retkestä 10 vuotta. Havahduin jotenkin siihen ajatukseen vasta tänä aamuna, että mullahan on semmonen 30 päivää retkeä edessä.
niin sehän on ihan hirvittävän pitkä aika. Et varmaan menee tässä muutama päivä, että tajuaa edes sen, että elän nyt tässä kuukauden päivät niin kuin tien päällä. Fillari bikepacker-pummina kierrän Islantia. Tässä ehtii nähdä ja havainnoida. Ehtii pysähdellä. Ehtii ottaa kuvia. Yrittää pitää koko ajan pois mielestä ja se varmaan niin kuin päivä kerrallaan tulee enemmän tietoiseksi siitä, että ei ole kiire minnekään. Nyt siellä tulee tien varressa ihan vapaana oleva polla. Mistäköhän se on hypännyt yli? Hän ei välittänyt minusta mitään. Joo. Niin. Varmaan menee muutama päivä, että tajuaa sen, että ymmärtää rauhoittua ja olla, antautua jotenkin tälle retken päälle. Se on jotenkin, no tässä tapauksessa siinä on pien kertoin tää Islanti, ettei olla niinku koto-Suomessa. Mutta silti semmonen kerroin siinä on tuommoisiin perus pitkän viikonloppu tai viikonkin retkiin, mitä Suomessa on tehnyt. Nyt ollaan sitten liki 5 viikkoa. Käytännössä yksin. Käytännössä yksin koko ajan. Et pitää pitää itsestään huolta. Pitää pitää fillarista huolta. Apu on aika kaukana, jos jotain tulee sattumaan. Et mennään niinku rauhakseen ja levollisesti eteenpäin. Ja niinhän se on näillä mun retkillä ollut tapana, että ei hötkyillä liikaa. Pidetään niin ukko ja kalusto kunnossa. Ettei lähdetä ottaa mitenkään turhia riskejä tai mennään silleen järkevästi. Niin, säästyy niiltä haavereilta sitten. Jes. Elikkä eiköhän tässä 100 kilometrin höpöttelyjä ollut melkein 5 kilometrin edestä lisää. Niin. Jatketaan matkaa eteenpäin. Kohti ikimuistoista eeppistä seikkailua. Ainutkertaista semmoista. Tervehdys. Se olisi sapuskatauon paikka. Saavuin tähän johonkin Lahden mutkaan ja ajattelin, että pysähdyin ja katon vähän, että missäs oikein se kauppa nyt sijaitseekaan. Että no, sinne on vielä 50 kilometriä matkaa, niin se ei ole tämän päivän piste.
Ja varsinkaan kun se menee jo 6 kiinni ja kello raksuttaa 3, että mulla ei ole niinku mitään mahkuja sinne ehtii. Niin pakko jäädä pysähtyä evästämään tähän. Vanha kunnon klassikko. Makaronia, juustoa ja vähän jerkkua sekaan. Näillä mennään tää tauko. Tässä oli sattumalta sitten tämmönen pien putouksen tynkäkin. Nyt siinä aika vähän lirisee vettä, mutta sainkohan siitä otettua sapuskavedet. Ja varmaan jo hörppäsen vielä kahvittu jälkiruuaksi. Et pidän tässä nyt semmoisen kunnon mittaisen tauon, kun meinas alkaa vähän jalkaa painamaan. Aika pienillä energioillahan tässä ollaan menty. Aamupalaksi söi vaan puoli muki mysliä ja sen Snickersia ja sitten tuossa välipalaksi jotain pari kourallista pähkinää ja pari lakua ottanut, mutta muuten ollaan menty niin kuin vedellä. Jotta ei se mikään ihme, että vähän meinaa energiat laskee. Niin tähän väliin kunnon safka ja tauko, niin jaksaa taas alkaa kipuamaan mäkeä. Ja mäkeä tänään on riittänytkin. Ensimmäistä kertaa ihan kunnollisia nousuja. Ja mäkeä tänään tulee ilmeisesti vielä riittämäänkin. Lähdetään kohta vähän poikkasemaan sitten näiden vuonojen yli. Mutta on ollut kyllä huikea päivä. 35 kilometriä on mahtunut. Ja jotenkin ilo oli ollut ajella kyllä nyt, kun autoja ei ole nimeksikään ollut liikkeellä, niin tuossa on ollut kiva päästellä menemään. Niin, ei ole häirinnynnä. Ja tosi ystävällisiä kuskeja, ketä siellä onkaan, niin peukkua näyttävät ja morjestelevat ja väistävät kaukaa. Näin muuten tänään ensimmäistä kertaa kohtalotoveri, bikepackeri. Kaveri oli lähtenyt Itävallasta rengasreittiä kiertämään. Ja oli polkenut sitä vastapäivää. Ja kehu siinä, että se ykköstie siinä etelässä on aikamoinen Via Dolorosa. Tosi paljon liikennettä, kapea tie, ei väistämistilaa. Niin se voi olla aika hurja homma. No, mutta se on sen ajan murhe sitten ja kiertämäänhän sitä nyt ei oikein sitten pääse. Mutta jotenkin vähän silti etukäteen harmittelen, että se jää vähän niin kuin viimeiseksi. No ei ihan, nousen mä siitä vielä sitten ylös, jos aikaa riittää. No toivottavasti nyt päästään sinne asti. Antaa sen siinä tekeytyä. Joo, kehu, että se on aika hurja se ykköstie. No, ja muutenkin oli ollut rankka reissu kaverilla. On ollut kuulemma kovia tuulia. Ja sitten ne mäet. Itse on vielä tuulilta. No on tänään on niinku pikkasen jo antanut semmoista osviittaa noista tuulista, kun noihin vuonojen pohjaan tulee, niin se pääsee jotenkin tuolta korkeammalta laskemaan ilmavirrat alas, niin kyllä siinä silleen, että kyllä se niinku on vähän niinku pysäyttänyt jo, hidastanut ainakin hirveästi. Saa nähdä minkälainen se sitten on, kun päästään semmoiseen oikeaan tuuleen, että miten se sitten pysäyttää. Jes. Mä tankkaan tässä hyvin sapuskat nyt napaan ja pidän vähän pidemmän tauon. Hörppään ne kahvit vielä tossa, niin jaksaa sit alkaa kampea pyörittelemään taas paremmilla voimilla. Joten jatketaan taas tien päältä. Ja retkeä ettepä. Sitten kun mä syön. Ciao.
Välipalan paikka. Onneksi tuli näitä mukaan. Mökkimieheltä näitä. Mökkimiehen hätävaraa. Frontierin tämmönen kuivasapuska. 400 kilokaloria tämmöisessä pötikässä. Pitää tähän väliin vetää tämä. Ne on yllättävän hyviä, mutta tarvii paljon vettä, koska tuo on aika niinku kuivaa. Niin. Hörpätään 0,5 litraa vettä ja syödään frontieriin. Oi. Sellainen plääni tässä olisi, että sinne kaupahuudeille tänään polkasis. Koska huomenna mä haluan ruokaa. niin. Ja sit jos siitä sattumalta löytyisi vaikka joku leirintäalue, että pääsis kylpyyn. Kuuma kylpy maistuisi tämän päivän päätteeksi. Mutta vähän mennään silleen tuurilla. Katsotaan mitä eteen tulee. Joten jatketaan kohta taas. Jotain semmoista. Morjesta! Hei, semmonen juttu kuulkaas teille mainokseksi tähän väliin. Että jos teitä yhtään kiinnostaa niin kun tarinat ja ajatukset kaiken tämän niin kun videohässäkän ulkopuolelta, mitä ajatuksia tämä retki on herättänyt, mitä kaikkea muuta on tapahtunut kuin mitä mä oon muistanut videolla sanoa, niin siihen olisi mahdollisuus. Mä oon suunnittelemassa tässä ja on aloittanut jo kirjoittaa niin Fillaripäiväkirja 3, joka siis tulee olemaan valokuvauksellinen, tietokirjapohjainen elämysteos tästä Islannin seikkailusta. Mitä mä oon valmistautunut siihen, mitä kaikki on pitänyt ottaa huomioon. Ja sitten itse retki, semmosena kun se on ollut. Videolla niin kun unohtuu aina sanoa jotain, niin kirjassa ei. Siinä on hyvä sitten muistella ne kaikki hommat läpi. Jotta, jos sua kiinnostaa yhtään lukea ja tietää ne, niin osallistu tähän mesenaattiin. Eli mesenaatin kautta mä kerään rahoitusta kirjan kustannuksiin. Mä teen kirjan omakustanteena tällä kertaa. Niin sä voit siellä vaikka tarjota mulle kupin kahvia, mikä auttaa paljon, tai voit tilata kirjan ennakkoon. Tai sitten siellä on monta muitakin vaihtoehtoa, mistä valita, kuinka paljon haluat kirjaa tukea. Yes. Kiitos paljon. Linkin löydät videon kuvauksesta, Instagramista, Facebookista tai sitten kysymällä mulla suoraan jostain. Yes, hyvä. Heipä hei! Jatkuu. Hello ja tervetuloa Borgarnesiin. Pitäähän se tarkistaa. Vaikka nyt oli niin helppo paikan nimi. Borgarnes. Eli tervetuloa Borgarnesiin. Viimeksi höpöttelin, että jään tänne leirintäalueelle, että kauppa on lähellä. No kauppa on lähellä ja leirintäaluekin löytyi. Olen vähän tottunut toisenlaisiin leirintäalueisiin. 2400 makso yksi yö yhdeltä henkilöltä tässä ja maksaa. Ei mikään halpa siis. No tsekataan nyt vielä sekin, että mitä se on sitten euroissa. Laskin muuta
No ei se hirveästi oo. 2400, 16,75. Olihan täällä suihkukin aivan jääkylmä. No oli se vähän lämpöisempi kuin tän aamunen kylpy, mutta oli kyllä kylmä suihku. Et se siitä lämpöisestä suihkusta, mistä haaveilin. Joo. Joten pitää tehdä vähän lämmintä juotavaa. Mistäs muutakaan sitä nyt saa veteen makua, kun laitetaan tirausflokia sinne. Pienet viskitotit tähän iltaan, niin saadaan pikkasen lämmintä sisuksiin. No ei tässä nyt sillä tavalla hirveän kylmäkään ole kyllä ollut. Tosi vaihtelevat nuo ilmat. Et tänään ihan oikeesti piti niin sadevaatteet heittää niskaan. Oisin kastunut kyllä kunnolla. Niin, no sen verran sato, että piti ne sadevaatteet laittaa. Ja sitten se vähän jännä, että mistä kautta se niinku tuulee, niin välillä on tosi kylmä olevinaa, että tuuli takkii päälle ja sitten taas toisen mutkan takana, kun ei tuule, niin on tosi lämmin, niin sitten tuuli takkii pois. Et tänään on niinku vaihdeltu vaatetta ihan urakalla. Siltä 54-tieltä, kun lähdin kääntymään semmoiselle hiekkatielle, niin siinä oli kylttikin, että siellä olisi joku kahvila auki. No eihän se ollut. Siinä oli joku semmonen sota- ja rakkausmuseo, joku tosi hämmentävä yhdistelmä. Niin kävin siinä pihassa ihmettelemässä. Mutta ovi oli kiinni, vaikka lapussa sanottiin, että sen piti vasta mennä 5 kiinni ja mä olin kumminkin ennen 5 siinä. No, ei se mitään. Käännyttiin takaisin ja vähän semmoisen jännityksen sekaisin tuntein hyppäsin taas soratien vietäväksi. Ja kyllähän sillä pätkällä nousua riitti. Mutta oli niinku semmoinen niinku paratiisilaakso tuli sieltä väliin. Parikin kappaletta, niin kyllä niinku ihan poskettomia maisemia. Vaikka ylämäkeen on saatu kammeta ja on myös tunkattukin. Niin. Hiivatin hienoa. 90 kilometriä tällekin päivälle nyt matkaa. Ja olisin varmaan jatkanut tovin vielä eteenpäinkin tänään. Mutta pakko päästä sinne kauppaan, koska sitten en taas tiedä missä Hiivatissa se seuraava kauppa on. Se on varmaan siellä länsivuonoilla sitten jossain. Mitäs sitä on tänään tapahtunut? Unski oli mun puolella tänään. Nämä uudet Rabin housut on ihan älyttömän hyvät, joustavat, mutta vähän liiankin joustavat, niin ei oikein meinaa pysyä päällä. Ja mä ajattelin, että pakko jostain niin kuin välistä niin käydä vyö ostamassa, että ei mene hermo näihin. Ja kuinka ollakaan. Tien varressa lojui vyö. Niin, sain sitten vyöni housuun niin kuin tällä tavalla. Kyllä naureskelin sitä pitkään, että ei voi olla totta, että just ajattelin, että tarvii vyö löytää jostain ja sitten joltain on se tippunut siihen tien viereen kuin tilauksesta. No, pidän myös samalla luontoa siistinä. On se kyllä niin kuin oikeesti hiivatin siistiä täällä on. Ei ole roskia missään ja nyt on 1 roska vähemmän. Joo. Ja siinä samalla paikalla itse asiassa niin sit siihen pysähtyi joku islantilaisperhe. Se oli just sen viimeisen mäen päällä, kun vähän leputtelin siinä jäseniä, niin pysähtyi siihen, kun fillari oli kyljellään maassa, että onko kaikki hyvin. Ja
ei siinä oikein voinut sitten muuta sanoa kuin, että kaikki on ihan täydellisesti, että pitää vaan leputtaa jalkoja tuon tiukan ylämäen jälkeen ja hän sanoi ymmärtävänsä. Joo. Ja just kun tulin suihkusta tuossa noin, niin alkoi vähän vettä taas satelemaan. Nythän se ei haittaa, kun ollaan teltan sisällä. Että sellaista uskomatonta seikkailupäivää taas tänään pukkas. On se ihmeellinen kapistus toi polkupyörä, kun sillä voi kantaa hyvän määrän tavaraa mukana ja edetä tämmöisissäkin maastoissa. Niin suht pitkiä pätkiä. Kyllä siinä on reidet tänään saanut kyllä töitä. Aika jyrkkää nousua. Jyrkkää nousua on ollut. No, jospa se kroppa pikkuhiljaa alkaisi tottumaan tähän, että se ei koko ajan ihmettele, että mitä hiivattiin se karvaturpa taas tekee, kun taas se polkee pyörää 100 kilometriä päivässä. Niin. Varmaan menee keholla siihen vähän niin kuin tottuminen, että keho pääsee kanssa siihen niin kuin rytmiin, että joka päivä tehdään töitä ja suht paljon. Mutta pakko kyllä myöntää, että kyllä nämä nousut on yllättänyt mut totaalisesti. Eka päivä oli vaan muuten vaan niin kuin vähän kommervenkkejä täynnä, se oli tosi hidas. Ei päässyt oikein niin kuin silleen vauhtipolkemaan missään, että se oli vaan siitä kaupungista ulospääsyä ja pientä tetsausta siellä tiettömillä teillä. Ja sitten tänään niitä ylämäkiä oli senkin edestä. Mulla oli vielä semmonen niinku, kotoa kun lähdin, niin semmonen vahva ajatus siitä, että mä polin ensimmäisenä päivänä plus 100, mahdollisesti 150 kilsaa. No ei ihan mennyt suunnitelmien mukaan. Nyt on 2 päivään 180. Ja kyllä mä aloin tossa jo mielessäni ynnäilemään, vaikka tarkoitus on, että kiirettä ei pidetä, mutta silti vähän ynnäilemään, että jos mä meinaan koko tämän 2600 kilometrin kierroksen saada tehtyä, niin ei näitä päiviä niin kuin kauheasti lyhentää passaa. 30 päivää aikaa. Eikä silläkaan mitään väliä, jos en pääse maaliin asti. Mikä mulla on tämän reissun niin sellainen iso tavoite, että mä pääsisin kumminkin sinne ylämaille ja yksi tää reissun tarkoitus oli kumminkin että mä menisin sitä Askia tulivuorta ihmettelemään. Koska sehän on vähän unski juttuja kanssa. Mun niminen tulivuori. Jotain maagista siinä. Saa nähdä. Joo, en oo nyt noita reitti-infoja sieltä katsellut. On semmosia sivustoja täällä, että mistä näkee, että mitkä reitit on auki. Niin löysin nekin tosta yhden vinkin perusteella. Kiitos, jos katsot sitä, kuka antoi ne vinkit. Hyviä sivustoja, että mistä voi katsoa säätä ja just sitten noin kaikki reittijutut ja tommoset. Mutta tässä pyörähtää äkkiä, että mä sille Husavikista lähden sit sinne päin kapuamaan, niin tässä voi äkkiseltään mennä. Menisikö pari viikkoa? Niin, siinä ajassa ehtii tapahtua kaikenlaista. Mutta kyllä tuolla vahvasti noilla vuorten rinteillä vielä lunta on. Jännä juttu. Vaikka ei näyttää, ettei ne niin kovin korkeitakaan ole. Tiukassa on lumi. Ei kai siinä. Varmaan sain nyt höpötettyä kaikki tästä päivästä ja vähän ylimääräistäkin. Niin.
Mä alan tässä laittaa majaa valmiiksi. Pitää vielä toi makualusta pumpata täyteen ja jotain varustehuoltoa tässä sisällä tehdä mahdollisesti. Sitten nukuskelemaan. Odottamaan taas huomista päivää. Mitäköhän ihmettä se tuo tullessaan. Se on vielä pakko tähän sanoa, kun ennen tänne retkelle lähtöä, niin mä oon miettinyt sitä ja niin kuin sanonut, että pitää jotenkin rajoittaa sitä kuvaamista. Että mä en voi samaan tahtiin kuvata kuin jotain viikonlopun retkeä. Ei ole onnistunut. Jotenkin tuntuu, että jokaisen niin kuin mutkan takana on niin huikeita maisemia, että se kamera on pakko laittaa päälle. Odottaa aikamoinen show mulla tossa editissä, kun joskus sen kimppuun päästään. No niin, nyt tää menee. Öitä. Onko se suorassa? Ei se ihan ole. No, pitää käännytään tonne suuntaan vai? Joo. Käännetään kamera tohon suuntaan. Sieltä sitä tultiin. Ai, lämmin. Tietäähän sen, kun lähtee hikoilemaan niin tommosen ylämäen kanssa. Aika pitkälle mä sitä poljin, mutta sitten kun tuli parkkipaikan merkki, niin käännyin kyllä tähän taukoon pitämään. Ja oon tunkannutkin pienen pätkän, en ihan jaksanut tähän. Mut joo. Kestäisikö tähän ihan istua? Ai. Noin. Varmaan sen verran näkee. Eka 40 kilsaa tuli niinku oikeastaan lentäen. Suht tasasta. Pieni joku semmonen ihme vastatuuli teki vähän takkusta siitä menosta, mutta enpähän mä sen antanut haitata. Tosi niinku lepposta matkantekoa kautta linjaa. Ja sitten jo pitkältä huomasin niinku kaksi semmoista vähän erikoisen näköistä vuorta, että onko ne niinku tulivuoria nyt. Ja vähän lähemmäksi kun pääsin, niin laavakentät siinä niin avautui tien molemmin puoliin. Sitten siitä vielä poikkasi semmonen pisto, siinä oli tehty semmonen gravel-ura sinne laavakentän keskelle, niin olihan se pakko käydä läpi ajamassa. Joten sehän vahvisti sen, että tulivuorihan ne oli kyllä maaginen hetki.
ihan jotenkin pysäyttävä kokemus. Pitkän tovi vaan seisoskelin ja ihmettelin siinä. Sitten kävin siinä parkkipaikalla pyörähtää, niin huomasin, että siellä olisi mennyt ihan semmonen niinku pien haikki. Että sinne tulivuoren päällekin olisi päässyt pyörähtämään, mutta en lähtenyt nytten kävelemään sitä. Oli niin kova kuumotus päästä Fillarin satulaan kumminkin. Tällä kertaa tyydyin katsomaan niitä alhaalta ja vähän droneilla yläpuolelta. Ja siitähän sitten ei enää pitkä matka ollutkaan, muutama kilometri, kun käännyttiin tänne taas tämmöiselle, mikäköhän vuori tää nyt taas on, ylittävälle tielle. Olikohan se Bella, toi iso, se jo kaukaa näki tuolta ja niin kuin, en mä tiedä olisiko ollut jotain 15 kilometriä sitten, 20 kilometriä sitten. Mä yritin ottaa vähän valokuvaakin siitä, kun aurinko valasi osan tosta vuoresta. Oli silloinkin niin toi huippu pilvien peitossa. Niin, mä en oo tänään vielä höpissykään mitään. Joo, totta. Aamulla heräilin, aika levoton yö oli. Levoton yön jäljiltä siinä leirintäalueella. Ei ollut kaksinen paikka. Ihan semmoisen aika vilkasliikenteisen tien vieressä. Ja oli niin luvattu kuuma suihku ja sekin jäi toiveeksi. Oli kuin olisi avannossa käynyt suihkus. Melkein. Ja aamulla heräsin sitten joskus 7 korvilla, niin mä ajattelin, että aletaan nyt tässä pikkuhiljaa lyömään kumminkin kamoja kasaan, että pääsee sitten kauppaan. Avasin puhelimen ja katsoin monelta ne kaupat aukee, niin 9 aukesi eka. Joten siinä oli sitten aikaa tuhlattavaksi. Ja mä jäin sitten siihen niin kuin terassille istuskelemaan ja kirjoittelemaan vähän kännykällä muistiin juttuja, että mitä kaikkea on sattunut ja tapahtunut. Sitä tulevaa kirjaa silmällä pitää, että ei unhohdu, niin pitää kyllä päivittäin niitä naputella, koska on tää jotenkin ihan käsittämätöntä. Tää on vasta niinku 3. päivä ja minkälaisissa paikoissa sitä on saanut jo käydä. Ja minkälaisia paikkoja ilmeisesti on odotettavissa edessäpäin. Joten istuskelin siinä ja siinä kävi sitten parikin tyyppiä jutustelemassa mun kanssa. 2 kaveria Australiasta, olivat bikepackereitä, vähän siellä sun täällä poljeskelleet ja rengasreittiä ne oli lähtenyt niin kuin menemään, mutta ne oli vähän sitten luovuttanut sen kesken, että niin paljon autoja. Ja eihän toi nyt ihan miellyttävääkään ole, mutta sieltä mistä mä lähdin tänne päin sitä ykköstietä, niin ei se niin kuin mitenkään eroa. Turvallisempi toi oli kuin Hanko-Hyvinkää pahoina aikoina. Että tosi kivasti siinä sai mentyä. Eihän se herkkua tietenkään ole, ei kun koko aikaa mennä. Et ymmärrän kyllä, että jos niinku ajattelee, että menee pelkästään sitä, niin. Mutta mä poikkesin siitä pois. Ja sit siihen tuli yksi islantilainen, reikäviikkilainen kaveri jutustelemaan kanssa ja sain siltä tuliaisiakin Islannin lipun tuohon pyörän kylkeen kiinni. Se vähän kyseli mun reittisuunnitelmista ja sitten kun näytin, niin sanoit, että oot tehnyt ennakkotyös hyvin. Että on paikallisellakin nyt sit siunaus länsivuolojen vallotukseen. Ja, mutta kaikista mä saan kiittää Tyleria sieltä Bikepacking Icelandista, joka ne mun reittisuunnitelmat vähän katto ja paranteli. Semmoista lausahdusta tuossa on pyöritellyt päässä, kun mä oon aina sanonut, että
matka ei tapa mut, vauhti tappaa. Tai sitten se on nämä hiivati ylämäet, jotka vie sulta hengen. Nää on tullut kyllä yllätyksenä, että kuinka pitkiä ja jyrkkiä nämä on. Joo. Niin, ruokakaupassa kävi ja lähti pikkasen lapasesta. Miten niin polveilee ajatus. Ja pikkasen lähti vähän lapasesta, koska halusin niin kuin oikeita ruokaa. Ostin ihan hyvän määrän. Ja toi kasa safkaa maksoi 60 €. Että eihän se nyt mitään halpaa ole. Mutta kyllä mä siitä sen 6 kertaa syönkin, että 10 safkaa. Joo. Mutta ostin ja sain aamupalan tehtyä 3 munan juusto, meetwursti, munakas ja vähän leipää ja iso skyrri ja iso kuppi mustaa kahvia. Lähti tää päivä käyntiin ja niillä energioilla ollaan mentykin. Nyt sitten vähän välipalapatukkaa tähän väliin. Jos tää tästä vaikka kirkastuisi, näyttäisi vähän, että liepii, niin kuin appiukolo tapana sanoo, niin saisi taas nämä sadevaatteet heitettyä pois. Mikäs tässä on istuskella tommosen vuoren vieressä ja katsoo tämmöstä laaksua. Täällä on kuin matalalla pilvetkin tuolle ei ole. Joten patukkaa nassuu ja sitten tien päälle taas. Se on moro. Hello. Ja tervetuloa Pillaripäiväkirjan kokkikeittiöön. Jes. Se on sapuskan paikka. Kello raksuttaa 6 jo tätäkin päivää. Ja tätä on X määrä edessä. 55 kilsaa. Tuli äsken mittariin. Toi oli aika hurja toi edellinen nousu. Aika hurja. Jossain vaiheessa sitä nousuu se niin kuin 5 kilsan kohdalla, niin kuin, että oli 90 minuuttia mennyt. Mutta se vaan jatkuu ja jatkuu senkin jälkeen. Mutta ai jestas mikä lasku sieltä sitten tulikin alaspäin. Sitä mä vähän uumoilin. Ei uskaltanut tuolla juhdalla nyt ihan lasettaa täysiä tulemaan. Et siinä olisi nopeudet noussut vähän arvaamattomiksi. Niin. Kun pääsin sieltä alas, niin ajattelin, että tehdäänpäs sapuskat. Tää on semmonen
helpoista helpoin. Eli kaikki lähtee siitä, kun valitset pastan, niin valitset semmosen, että se keittyy mahdollisimman nopeasti. Niin ei mene turhaan kaasua. Sitten mä oon tykännyt, valkosipuli oli kaupasta loppu, erikoista. Sitä ei ilmeisesti täällä kauheasti käytetä. En tiedä, omituinen juttu. Ja no, onpas liukas. Niin, punasipulia. Mä ajattelin, tänne heitetään puolikas. Niin saa vähän siitäkin sinne makua. Ne siellä pehmenee hyvin. Ja sitten muu resepti onkin sitten niin mahdottoman yksinkertainen, että tomattimurskaa ja tonnikalaa. Ja nyt kun ollaan aika minimalistisella setupilla liikkeelle, niin sit on suolaa. Kiitos muuten Maareta loistavasta suolapurkista. Tässä pysyy hyvin suola tallessa. Niin. Tämmöisellä menulla vedetään nytte. Se äsken tossa oli jo ihan niinku kirkkaan näköistä, ei satanut ollenkaan, mutta kyllä se nyt meinaa alkaa taas vähän ripeksiin. Ja erikoista, että kun tässä nyt ylitettiin tämmönen jonkinlainen vuori, ei toista nyt ihan mäeksikään voi sanoa, niin ihan jotenkin eri ilmasto. Täällä on tosi viileä olon. No, tultiin pohjoisemmaksi. niin, vähän viileä olosta. Niin, ei ole yhtään liikaa sadevaatteet nyt päällä. Ei pääse tuuli läpi. Joo. Ihan huikea toi tänne Vuonoon laskeutuminen tuolta niinku ihan jotenkin käsittämätöntä. Suomessa on niinku luontonähtävyyksiä semmosia, kun täällä Islannissa on ojat. Niinku ihan jäätäviä semmosia Käsittämätöntä. solia, minkä vesi on niinku vuosituhansien saatossa goulinut niinku rikki poikki ja pinoon. Ihan jäätäviä rotkoja. Eikä ne ole mitään nähtävyyksiä. Niinku pieniä putouksia siellä täällä. Ja ne oli ihan haavi auki, kun laskettelin sieltä alas tänne. Ihan käsittämätöntä. Kaikkein paras tässä olisi silleen, että laittaisi vettä vaan silviisiin, että se imeytys tonne. Nyt mulle tuli vähän virhearvio siitä. Jaha, kypsää. En ole vielä ehtinytkään sanoa, enkä varmaan sano tällä videosarjalla viimeistä kertaa, että täällä on niin älyttömän puhtaita vesiä, että sä voit niin kuin kaikista näistä joista ja puroista, jos ei siinä lähellä ole niin kuin maataloutta, ei ole mitään niin kuin lammasaitauksia tai viljelysmaita tai whatever, niin voit juoda ja voit tehdä safkan siitä ihan muitta mutkitta. Jes, mun pitäisi jollain kostin täältä nyt näillä välineillä saada vedet. Suuri osa vesistä pois. Paistinpannu mä laitoin jo tonne piiloon, ettei kastu kaikki. Hyvinhän tää näin onnistuu. Kupilkasta on moneksi. Vielä sitä sinne päälle ja sitten siihen tomaattimurskat niskaan.
Tämä on tämmöistä valmis maustettua vielä pizzakastiketta, niin saadaan saman tien sinne niin kuin makua. Ettei ole ihan plainia. Nyt se voi nostaa takaisin tuohon tulelle. Ja sinne sitten tonnikala öljyssä. Ja tämän tonnikalankin voi valita, kun nykyään on kaikkea niin kuin eri makuisia. Olisi tuollakin ollut jotain chiliä ja kaikkea, mutta tämä on nyt turvallinen vaihtoehto tässä kohtaa, ettei sitten tehdä ainakaan liian tulista. Tämä on niin helppo ja nopea tehdä. Ja vaimon kanssa, kun ollaan tehty noita pakuretkiä, niin sitten täyttää vähän niin kuin vielä viimeistellään sillä, että tuoretta kirsikkatomaattia ja parmesaania siihen tietenkin. Ja sitten, mitä mä sanoin? Niin vaimon kanssa, kun ollaan noilla meidän retkillä oltu, niin tätä on tehty monella retkellä, kun tää on semmonen helpot ainekset kantaa mettäänkin mukaan. Mutta me tykätään vähän sitä vielä sitten tehdä vähän enemmän kurmeita siitä, että välillä on kapriksia siinä ja pasikanlehtiä tietenkin tuoretta ja kirsikkatomaatteja ja parmesaania. Niin sitten tulee vielä semmonen niin. Ja itellä on sitten noita chilihiutaleita. Niin saa sitten maustettua sitä myös mielensä mukaan. Näin. Alkas kohta olemaan sapuska valmis. Ripaus sitä suolaa. Näin, se on valmis. Ai. Ja kaikki roskat pois niin täältä kuin joka paikasta muuallakin, missä mennään, niin ei jätetä mitään jälkeen. Eiköhän sitä, kun tän satsin vetäsee, niin jaksa kampea taas muutaman 10 kilometriä eteenpäin pyöräyttää. Palataan tien päältä. Joo, moro! Morjestaan. Se alkaisi olemaan niinku päivä pulkassa pikkuhiljaa. Ui. Päivä pikkuhiljaa pulkassa. On aika tötteröstöörää.
Mitä se kello raksuttaa? 11. Pitkä päivä. 90 kilometriä tällekin päivälle. Ja niin kuin sanoin, niin on niin älyttömiä noi nousut. Että vaikka Karkkila on pitänyt semmosena niin kuin Islantisimulaattorina, niin en oikein osannut varautua tämmöiseen. Vähän kiskasee mehut pois. Mutta jotenkin tuntuu, että olisiko se ollut 50 kilometrin huitteilla, kun se niin kuin saatiin huiputettua ja sitten lähdettiin laskemaan alaspäin. Niin tuntuu, että niin kuin liki alamäkeä ollaan tultu sitten sieltä asti. Toki tuo ilta vähän tyyntyi, ei tullut yhtään vastaan, ehkä muuttui vähän myötäiseksikin, niin poljin pyörikin sitten yllättävän hyvin. Toki siinä välillä pitää hypätä satulasta pois vähän verryttelemään ja venyttelemään ja ottamaan evästä. Ja oikeastaan heti kun siltä tuntuu, että sitä niinku semmoista epämukavuutta ei kannata hirveästi jäädä niinku kuuntelemaan. Ei näyttää paikkojen nimiä, ei voi vaan muistaa. Mutta tulin tosta tommosen yhden pienen kylän läpi. Kävin siinä leirintäalueella täyttämässä vedet ihan varmuuden vuoksi. Vähän kattelin siinä, että jäisikö, eikö jäisikö. Siinä oli kumminkin sen verran vielä vähän kilometrejä takana, että olisiko ollut sitten se 70. Niin päivä olisi jäänyt vähän snadiksi. Niin mä ajattelin vähän niin kuin riskillä lähteä eteenpäin. Ja aika mainion puskaparkin löysi. Vähän on niin kuin tämmönen arvelluttava maastonmuoto tässä mun retkipatjalla, että saa nähdä, että alkaako yöllä kaduttaa, kun meinaa valun pois. Mutta kyllä mä olin kattovina, että siinä on suht tasainen patjalle kohta, kun se oikein tuohon asettelee, niin mä luulen, että tässä pärjätään yksi yö ihan heittämällä. Upean tommosen vanhan rähjäsen sillan takana. Niin vähän blokkaa myös sit toki toi itse koski, mutta sitten toi itse silta rakenteineen, niin sitten on viereisen autotieäänet. Sitten on vaikka kuinka paljon tässä mennyt autoja, koska kävin uimassa, tietenkin päivän päätteeksi. No ei sitä uimiseksi voi sanoa, virta meinas viedä ukon mennessään. niin. Mut semmonen kylpy. Tuli paha huudeltua hiet pois. Niin, ei kuulunut sit siihenkään niitä autoja ääniä, vaikka siitä niitä jokunen silloinkin meni. Oi. Aika erikoinen myös oli jotenkin se maiseman muutos sen ylityksen jälkeen, niin vähän kuin oltais Pohjanmaalla menty. Niin aakeita ja laakeita, pitkiä suoria ja taas oli seurana sitten nämä pesivät linnut. Ehkä joku teistä tietää mikä kahlaaja toi on, mutta aikamoista säksätystä se mulle piti. Oliks tää nyt sitten vasta 3. päivä? Niin onhan tässä niinku 90 per päivä tehty matkaa ja jokunen nousumetri siinä kammettu sitten lisäksi. Mutta ihan niinku jotenkin käsittämätön päivä taas. Verkkoa ei ole kännykässä, niin en näe karttaa, mutta onkohan mä jo länsivuonoilla vai missäköhän se raja menee. Mutta jos en oo niin lähellä, huomenna sit ainakin alkaa sitten länsivuonojen vallotus. Mut jes, mä hyppään nyt ton myslini kimppuun, että mä pääsen vielä nukkumaankin, niin jatketaan sit huomenna retken tekkoon. Pysyhän tarakalla. Se on moro. Hello ja kas ei niin hyvää huomenta. Oli tosi levoton yö ja vähän nieleskelin ja kääntyilin koko yö. Ja semmosia snadeja vilun väreitäkin tuli. Nyt on kyllä semmonen olo, että kuuppa helottaa aika tehokkaasti. Et varmaan nyt sitten kuumeen nostattanut. Piti nyt sitten
täällä sattua. Aika monta retkeä tehnyt ja ikinä ei ole sairastunut missään, mutta nyt sitten täällä. Ai. Jotta. Kotiin terveisiä. 4. päivä käynnistyy ja nyt tarvii vähän tsemilappua. Tytär ja vaimo siis laittoi mulle matkaan tämmösen pienen kirjekuoren, jossa on 4 pientä kirjettä. Et kun tulee ikävä tai vähän muuten meinaa kolhia, niin nyt kolhii sen verran, että napataan täältä yksi. Olet kulta ajatuksissa, nautit täysillä Olet kulta ajatuksissa, nautit täysillä olostasi siellä. Jos tuntuu, että suunnitelmat ei onnistu, tee uusia. Muista etsiä asioista kultareunus. Kaikki menee hyvin ja teet huikeita muistoja. Me ollaan Tarakalla mukana. Joo. Ai. Et sellaista. Pitää vähän, puhelinverkko ei oo siis tässä mestas, missä nyt ollaan. Niin pitää vähän tosta Garminin navista katsoa, että missä asti on seuraava pitäjä vai palaanko sinne edelliseen. No sehän olisi ihan tyhmää, mutta joo, etäisyydet voi olla aika hurjia, niin pakko varmistaa vähän. Koska tarvii alkaa etsiä lakanamajoitusta. Se oli muutenkin mielessä tehdä huomenna, koska tarvii vähän varustehuoltoa tehdä ja varavirtapankkeja latailla. Onneksi otin 2 tämmöstä isoa jöötiä mukaan, koska ensimmäinen hiipui jo ihan täysi. Eilen latailin noita dronen akkuja ja kännykkää ja Action-kameroiden akkuja, ja olin mä sillä kännykkää ladannut aikaisemmin, mutta se loppui ja tässä toisessa on vielä 70 pinnaa. Ja ilman virtaa täällä ei kannata kauheasti retkuilla, niin se olisi tässä kumminkin ollut mielessä niin kuin huomenissa viimeistään sitten lakanoihin eksyä, mutta nyt tarvii etsiä sairastupa ja kuumemittari. Tarvii varmaan paratapsi heittää, jos sen saisi silleen vähän lasehtia, että jaksaa snadisti eteenpäin kampea pyörittää. Mä ajattelin, että kun tuossa reippua aamupalan vetäsee, että kyllä se siitä niinku lähtee, mutta on kyllä jotenkin ikävä fiilis. Joten pilleripurkille jatketaan jossain kohtaa. En tiedä missä. Se on moi.
täältä matalasta majasta. Gilin Guesthouse veti siis puoleensa. Joo. Onneksi tuo ylänkö oli easy ylittää. Siinä ei paljon niin kuin nousumetrejä ollut. Koska eilen oli kyllä ukko aika heikos hapes. Että tuossa 30 kilometrin matkalla piti kyllä usein otteeseen hypätä satulasta pois ja vähän vetrytellä. Mutta sitten yllättävän hyvin se sitten loppupeleissä tänne asti tuli. Ja pikkasen pääsi säikäyttämään tässä, kun tuohon guesthouseen eteen ajoin, niin ovessa lappu, että we are closed. Ja sitten mä vähän tihutti vettä, niin menin nojaamaan siihen pienen lipan alle ja aloin sitten puhelimesta katsoa, että jaha, mihin seuraavaksi. Tuosta samasta risteyksestä kääntyi johonkin toiseenkin paikkaan, siinä olisi kuin pari kilsaa matkaa, mutta siellä oli kaikki täynnä. Ja sitten kun mä aloin soittaa toiseen, niin tuli semmoisen tönäyksen, kun sitä ovea alettiin avaamaan mun selän takana. Sieltä sitten semmoinen iloinen isäntä huikkasi, että terve, me vasta avataan 4. Kello oli 3. Niin hän päästi mut kumminkin tuosta sisään ja sain huoneen itselleni. Kiitin häntä siitä kyllä, että onneksi huomasi mut ja onneksi tuli avaamaan, koska olisi ollut tosi kurja lähteä yhtään pidemmälle tästä enää. Että tämmönen muutos seikkailuun. Päätin kyllä eilen jo hyvissä ajoin, että on 2 yötä tässä. Eilinen iltahan meni ihan niin kuin katoin Netflixiä ja sitten illalla kävin syömässä burgerin tuossa ravintolassa. Ja sitten katoin jälleen Netflixiä. Jännä toi tämmönen bikepacking kupla, missä tässä niin kuin pari päivää elää, niin tää on semmonen, tuntuu tosi ristiriitaiselta tää fiilis nyt olla tässä lakanoissa ja taas niin kuin tämmöistä ylellisyyksien ääressä. Vaatii vähän eri tavalla asennoitumista taas, kun on asennoitunut se, että ollaan retkellä ja tuolla tien päällä. Ja nyt ollaankin pari päivää jumis tässä. Jännä kuinka nopeasti siihen niin kuin semmoiseen bikepackeri-elämänlaatuun ja siihen, mitä kaikkea siihen liittyy, niin tottuu ja asettuu. No, huomenna jatketaan matkaa. Saa nähdä kuinka pitkälle, mutta huomenna jatketaan. Joo. Koska se kuume Paratapsin voimalla mä tulin tänne, mutta ei se sitten enää illalla nostanut lämpöä ollenkaan. Ja nyt vaan toivon, että nukkuisi ton ensi yön hyvin. Unet on ollut kyllä vähän nihkulaisia. Joo. Mutta tästä on saanut ladattua varavirtapankit ja kaikki akut täyteen. Mä niitä pyörähuolsin. Tai ei ole mitään älyttömiä huoltoja. Putsasin, öljysin ketjut ja sitten siinä vähän takajarru laahas. Niin sen laitoin kanssa kuosiin. Rullaa snaristi paremmin. Joten tässä me pyörän kanssa vielä tää päivä vietetään. Tossa vähän ynnäilin tätä länsivuonojen reittiä ja niin se on semmoinen 900 kilometriä. Vajaa 900 kilsaa varmaan tulee matkaa sille jutulle. Ja täältä Garminin appista, kun mä oon näitä ihmetellyt. Garminin appista täältä ihmetellyt, niin nyt me ollaan jossain näillä maa ja huomenna ylitetään tommonen joku pitempi silta. Niin täällä on
näitä mäkiä merkattu. No toi on helppo vaan tommonen. Siinä ei mitään ihmeellistä. Tuolla taisi olla. Luokka 2 menee. Ja kaltevuus 7%. Ja sekin on 4,6 kilsan nousu. Ja täällä taisi olla sitten niin on sama luokka 2 ja keskikaltevuus 5,7. Niin täällä on jonkun verran mäkeä tiedossa. Olikos täällä jotain hurjuuksia? Niin täällä on tonne luokka 1 10 kilometrin nousu. Toi. Bikepacking Islandin Tyler on tämän reitin suunnitellut, niin tuolla ilmeisesti olisi aika muhkeet näköalat. Lähtisi tuonne vuoren päälle menemään joku tommonen tien tapainen. Et sen näkee sit kun ollaan tossa pisteessä. Niin. Et lähdetäänkö maastoretkelle vai pyhäletäänkö suoraan 60. Luulen, että pyyhälletään suoraan 60. Sen verran on painoa tuossa fillaris päällä, että myöskin tuollainen jyrkän hiekkatien alasajaminen ei olisi mikään easy peasy. Siinä jarrut vinkuisi jonkin verran. Ja joo, tää eka reitti sitten päättyy ihan tuonne pohjoispäähän. Pohjoispäähän länsivuonoja. Jotta on siinä niinku seikkailua nyt seuraavalle. En tiedä. 10 päivää. 10, 11, 12 päivää. Mitä tuohon nyt sitten voisi mennä. Koska onhan siinä vähän omat aatokset. Joten päivien pituudessa karissu heti näinä ensimmäisenä päivinä, mitä tässä on tehnyt, että sen 100 kilometrinkin täyteen saaminen niin on ollut vähän hankalaa. Jotta saas nähdä. No joo, mutta tänään mä syön tossa vähän laukkuja tyhjäksi, että sit saa vähän kevyemmäksi pyörää. Ja yllätyksenä tuli itselleni, että seuraava ruokakauppa, kun mä tästä lähden, mikä osuu tuohon reitille, niin se on varmaan jossain niin kuin 400 kilometrin päässä. Että näin tässä vaiheessa jo, niin olisi voinut kyllä reittiä suunnitellessa merkata itselle, missä ne ruokakaupat on. Jotenkin sitä ajattelin, että täällähän on niitä. Sen kun vaan ajelet ja sit käyt. Mutta eipä se ihan niin meekään. Isompia kaupunkeja, missä on ruokakauppa, niin niitä on tosi harvakseltaan. Eli tosi mielenkiinnolla odotan, mitä seuraavat päivät tuo tullessaan. Olikohan mulla vielä jotain jaariteltavaa tässä? Ei kai tässä nyt tällä kertaa tämän kummempia, niin taidan mennä vähän pötköttelemään ja kohta sitten ruoanlaittoon. Ja sitten taas vähän pötköttelyä ja Netflixiä. Tästä tämä päivä koostuu. Leputellaan nyt. Ja venytellään vähän jäykkiä lihaksia. On vähän paakkaralihakset muuten tiukilla. Niin muutamat venyttelyjoukasessiot tähän päivään otettava. Yes. Jotta. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tällä kertaa. Huomenna jatketaan sitten tien päältä taas. Pillaripäiväkirja kuittaa täältä Gilin guesthousessa. Se on moro.
tervehdys ja huh. Ja vielä kerran mikä seikkailupäivä. Jesta sentään mitä maisematykitystä. Oi. Ihan elämysähky. Naureskelin ääneen itsekseni tuolla aina kun tuli jotain uutta näkyviä. Ei voi olla totta.